Terve ja tervetuloa minun uuden videon pariin. Ja jos et ole aiemmin katsellut näitä videoita, niin tässähän on tämmöinen 61 vuosimalli Rambler American projekti. Ja tarkoitus olisi tästä tehdä semmoinen käyttöharrastepeli. Ei näyttelyauto, ei museoauto, vaan ihan semmoinen kesäauto. Ja tämähän on ollut koko ajan periaatteessa ajokuntoinen. Ja tämä on vaan seisonut nyt meillä projektina 20 vuotta ja ylikin. Ja viimeksi tämä on tosiaan katsastettu 2002 vuonna. Ja sen jälkeenhän se on sitten leima ajettu loppuun ja sen jälkeen se on jäänyt seisontaan tämä auto ja ollut projektina. Ja monta vuottahan tässä on ollut, ettei ole yhtään mitään tehty. Se on vaan seisonut tuolla pihatonttuna. Ja nyt vuosi sitten aloitin tämän homman ihan urakalla ja hitsailin ja nyt tässä on jo maali ja nyt ollaan kasausvaiheessa ja tässä videossa nyt vähän tulee tätä pikkunippelin kasaamista ja mitä tässä nyt on monelta päivältä ja viikolta tätä videota, niin katsellaanpa tästä. Tervetuloa! Jatketaanpa tästä oven kahvasta. Lukkopesät jo tuohon näppäsiin ja kahvoja nyt, ei kai tässä muuta. Otetaan kasailemaan ja annapas tuonne vähän tuommoinen, että pysyy auki. Eli tämähän on maailman helpoin kasattava tämmönen Rambleri. Tuossa on yksi ruuvi. Tuolla on jo toinen, minä se sinne jo sötöstelin paikalleen ja kahdella tommosella pikkuruuvilla tuo kahva kiinni. Joo, ei kovin kummoisia asentajataitoja ei tämmöiseen tarvita. Tää on kyllä niin yksinkertaista tekniikkaa. Mitenkä on nyky BMW:ssä ovenkahva irrotus? Voi olla vähän vaativampi projekti. Sinnehän se lähtee. Kyllä. Olen kyllä tosi kiitollisia siitä, että no, hyvää huoltoa ja laittaa. Aina tuossa vaan osia ei saa näihin. Se on se huono puoli. Eiköhän se siinä. Joo. Tuolta voi vähän liparetta, jos haluaa, niin vääntää tuolta. Saa vähän lukon toimintaa vähän napakammaksi. Mutta katsotaanpa miten se nyt pelaa. Kyllä. Aivan. On kyllä aika napakka. Jeps. Täällä ei mitään kumia alun perinkään ollut minkäännäköistä tiivistettä. Kumia eikä ollut täälläkään. Monessa autossahan siellä on semmoset kumitiivisteet, mutta tässä ei ole minkäännäköisiä ilmeisesti ollutkaan. Se on kyllä niin pieni millin pari tuo reuna, että ei siinä oikein ole voinut ehkä olla. Ehkä uutena on voinut olla, mutta nyt sitä ei ole. Elikkä se on siinä. Elikkä täällä nyt tulee tämmönen. Tämäkin on handmade. Itse tehty. Tähän on näköjään hitsattu tämmönen lipare. Tässä on ollut varmaan jousi. Toisella puolella ainakin oli semmonen ihan jousiterästä. Ja semmonen kumilärpykkä oli tässä. Että se niinku vaimentaa, kun ovea aukaisee, niin se vaimentaa sitä iskua. Mutta tästä nyt on tehty tämmönen, niin minä nyt pistän tällä samalla systeemillä sen takaisin se pelaa ja ei pelaa, niin katsoo tätä sitten joskus myöhemmin, jos alkaa jonkunnäköistä virittelemään vähän parempaa. Mutta nyt tehdään tällä mikä se oli ja saadaan tuo ovi, että se ei käänny niinku yli saranoiden. Se nyt on varmaan se tärkein pointti tässä hommassa. Ja
Tää taitaa vilikkua tää valo, että aika inhottavan näköistä katto. Joo, tänne vaan tulee tämmönen ruuvin tynkä tänne. Tää on kyllä millikokoinen tämä pultti, mutta tämmönen tässä nyt oli. Tuumasiahan tässä kaikki, tuumakokoisia on kaikki osat, pultit, mutterit. Että aika hankalahan tätä on kasata, jos sulla ei ole näitä tuumasia. Voihan sinne toki laittaa näitä millisiäkin joukkoon, mutta ainahan se parempi olisi, kun kasaisit näillä omillaan pulteilla. Niin onpas tämä vähän hankala, kun ei saa tätä meisseliä. Tää ei tarvitse varmaan hirveetä kiristellä. Olisikohan se siinä? Joo, tää on vähän tämmönen. Kyllä se niinkö. Ei tää kovin kyllä napsaha tähän lukitukseen. Eipä juuri ollenkaan, että ei se ota kiinni siihen. Joo, se on kato pehmeitä metallia, niin se ei toimi, mutta se nyt rajoittaa vaan, että ei ovi paukaha yli. Se on nyt se pääidea siinä. Jep. Olisiko nyt tämä niin ovihommeli tehty? Ovihommeli tehty ja varmaan ruvetaan nyt sitten etsimään osia. Ruvetaan tuo hiekkapelti tuohon kyllä nyt näpsäämään. Lähtee etsimään osat siihen. Tänne nyt ei mitään massoja, mä en laita tänne enkä tänne mitään massaa. Tiedä sitten onko siellä alun perin ollut. Voi olla. Joku mahdollisesti kumitiiviste on voinut olla. Tämähän on vaan tämmönen. Tuohon tulee klipsit näihin. Mulla on täällä uusia klipsiä ja entiset oli kaikki ihan ruostunut rikki, ei ne ehjänä lähtenyt. Ehjänähän ei lähde tietenkään, niin nyt on uusia ja kokeillaan nyt näillä näpöistellä se kiinni. Saas nähdä. Kyllähän täällä tietysti joku kitti olisi voinut olla, mutta mä nyt ajattelin tämän homman niin, että ei se niitä tarvitse. Kyllä ne saa sitten painepesurilla kuraat tuosta välistä pois mitä tulee. Vetästään tämä nyt tuohon kiinni ja katsotaan miltä näyttää. Eli aloitetaan vaikka nyt näistä klipseistä. Tää vähän puristella tiukempaan näitä. Siinähän se sitten vaan ruuvilla yläpuolelta. Se tulee tuolta kontin puolelta kiinni nämä. Nämä on tämmöiset aika simppelit hommat. Sitten kun nämä vähän liikkuu tässä, niin sitä voi sitten vähän säädellä sitten tätä pelin paikkaa. Että mihinkä se tulee. Tämmöiset täällä olikin ja samanlaiset laitetaan takaisin. Onpas se siinä. Se pysyy siihen. Vähän kiinni, niin se pysyy vielä väärinpäin. Tähän saa tilattua uusia jostain Temusta tai jostakin. Muistaakseni sieltä minä on nämä ehkä tilannut. Nämä on varmaan semmoisia, että ne ruostuu ensimmäisen viikon aikana.
Kyllä näissä nyt joku pinnote on, että jospa ne nyt kestässä. Oho, näinhän se pysyy. Tapas sittenkin tuo vääntöjuttu, ne saa helpommin. Katsotaanpa mitenkä. Joo, tää tulee tosiaan täältä. Tälleen täältä sisäpuolelta. Aika jännästi laitettu. Vanhoja kunnon ruuvikiinnityksiä. Ei oo mitään muoviklipsejä, mitkä aina katkeille. Joo, jätetäänpäs vähän sille höplälle ja kiristellään sitten vähän kerrassaan, että saadaan se kohilleen. Nyt ei enempää uskalla kiristellä. Jee. Yeah. Kyllä. Tänähän pitää vielä tuolla on kolo. Täällä on tämmösiä ihan reikiä, korikittiä työntää tänne. Korikittiä, ne lähti, ne alkuperäiset mällit oli kaikki mitä tuolla oli, ne oli irti kaikki, niin tuollakin näkyy, niin näkyykö se nyt sieltä? Ne on kaikki laiteltava uusiksi. Vähän jonkunnäköistä mössöä sinne, että ei vesi sieltä tulee sisälle. Ne aika hyvin pääsee asentamaan. Aika mukavasti. Meneehän nyt sille. Mitenkä se tuntuu tää jotain? Kun nää jo UX:ltä on huono. Kyllä se menisi. Tuosta on lasit tosta pokki. Joo, tuonne. Joo, monenhan se on. Kyllähän tää nosturilla olisi kiva. Mikäs tässä matolla makoillessa? Mutta siinähän se aika hyvä on. Kyllä ne vieläkin siihen paikalleen menee. Vaikka tääkin nyt on hakattu ja vaikka mitään tehty tälleen maalattu. Ja kyllä se siihen vaan ottaa. Vähänhän siinä on tuommoista. No saa sen kohilleen kyllä. Varmaan pitää tästä yläpuolelta nyt laittaa nämä ruuvit ensin kiinni. Joo, eiköhän me aloita tästä. Kiritäänpäs nyt tätä vähän ensin. Sitten nuo sivut vasta, että onko se edes ollenkaan kohdallaan? Eikö se tuntuu, että pyörii vaan tyhjä? No joha. Jos pantas oikein kokoinen hylsy, niin ehkä toimisi. Aika hyvä. Sitten luultavasti kannattaa ehkä täältä laittaa tämäkin. Tämä ensin.
Vähän tiukempaa sitä. Joo, nää tosiaan on, kyllä nää sovitteli ennen maalausta. Kyllä nää pitäisi olla ihan tyköistuvia nämä osat tänne. Että näitä ei tarvitse enää muokkoilla. Kovin tiukkaa ei varmaan passa kääntää näitä. Voi vaikka korkata tuo. Mikähän paljon uskaltaa kääntää. Nyt pitää jättää kyllä siihen. Joo, ruvetaanpa kirjimään tämä nyt tänne. Onkin tällä aika jännässä paikassa tämä loppujen lopuksi. Tässä on hyvä tämmönen asennusreikä, niin saa piettyä kiinni tätä. Eikös se oo? Kokeillapas kirje siihen. En vedä kyllä kovin tiukkaa vielä. Joo, höplää vaan. Kyllä hankala paikka kyllä. Joo. Eikö se siihen istu? Siihen istuu ihan nätisti. Se on se ensimmäinen osa nyt paikalla. Siitä se voi lähteä. Joo. Kyllä. Ei hyvä. Ei hyvä. Aika iso reikä on tuossa. Tuota. Jaha. Siinä olisi takaluukku. Tää pitäisi nyt sitten laitellaan. Joo, tähän tuli tosiaan maalatessa niin ihan tämmösiä roskia. Roskia joo, mutta itsepähän saan syyttää. Mullahan ei ollut mitään maalaushaalaria esimerkiksi, että varmaan paijasta ja housusta on voinut irrota karvoja ja tämmösiä höntyviä mitä tässä on, että ihan vaatteesta on tullut pölyä. Plus sitten tämähän en kastellut sitä lattiaa ollenkaan. Että senkin takia tätä höntyvää ja pölyä varmasti on tällä näin hirveästi. Mutta muutenhan tämä pinta on ihan ok. Että sehän ruisku vähän meni tukkoon se ilma. Sieltä tuli tosiaan sieltä paineilmasta sitä kököä. Nämähän putsasin, niin on kaikki veden erottimet ja muut, niin siellä oli semmoista mustaa möhnää oli siellä suodattimissa. Mutta tuolla jarruputsiaineilla hankailin ne, niin kyllä ne nyt on varmaan hyvät. Ja eihän tuossa viimeksi nyt maalasin tuon kyleet, niin eihän sinne mitään jälkiä ja roskia tullut. Että sitähän tuli oikein hieno tuossa maalauksesta.
Tähänkin olisi varmaan nämä teipit voinut heti kun maali olisi ollut kuivunut, niin ottaa pois. Se tietenkin jäänyt tänne. Jää kiinni tänne tätä teippiä. Mutta hyvää tästä tuli kaiken kaikkiaan tästä maalauksesta. Taisinkin sanoa, että paras tallimaalaus mitä minulle on tullut. Yleensä niissä on niin paljon roskaa ja vettä tulee letkuista ja muuta ongelmaa. Tietysti nyt oli vähän lämpimät kelitkin, että ei sitä vettä niin tullut tuolla. Se on, jos menee pakkasen puolelle ja muuta, niin sitten on vähän tuo kompressori, kun on mullakin tuolla vähän viileällä puolella, niin se taittaa sitä vettä työntää aika lailla sieltä sitten. Mutta nyt säästyttiin siltä. Tää niin kuin näkyy, niin tämmönen aika ruttunenhan tämä on. Ruttunen, minä en tätä alkanut kittihommia tähän paljon leipomaan. Vähän noita saumoja sipisteli. Tää on kuitenkin takaluukku. Tää on kuitenkin takaluukku ja tässä istutaan ja muuta. Romua työnnetään, niin se naarmuuntuu ja varmasti käytön jälkiä tulee tähän heti välittömästi. Niin ihan ajan hukkaa ruveta tämmösiä fiksailemaan. Tosiaan mikä unohtui, niin tähän tulee tämmönen peltiluukku. Ja tämähän se tietenkin unohtui maalata. Siinähän se olisi samalla värjäyksellä mennyt tämäkin. Mutta se mitään, tyhmä pää, niin maalaillaan sitten erikseen. Maalataan sitten erikseen. Tääkin on valmiiksi hiottu, että minä sen maalaan, mutta se vaan jäi tonne jonnekin kaapin syövereihin ja unohtui sitten. No, ei tämä paha homma oo, että värjällään se sitten erikseen. Laitetaanpas tämä kahva nyt tuohon paikalleen. Mitenköhän päin tää on ollut? Varmaan näin. Täälläkin on näköjään kittiä. Joku on vähän kittellut tää auto, niin on tännekin mennyt korikittiin. Joo. Näin päinhän se varmaan tullut. No sinne. Joo. Jaa, tästä on jengät mennyt. Mutta se ilmeisesti toimii. Vähän on jäykkyyttä, mutta jospa se siitä. Sitähän tuonne vähän. Tulee tuo takaikkuna näihin lipseihin. Joo, ja sitten vielä tänne yksi. Onpas noin päin tuo. Noin päin ehkä helpompi. Noin, nyt se kahva pysyy paikallaan. Se voisi vaikka toimia. Näistä menikin nämä pultit kaikki ryökälleet, niin aika moni
meni ihan rikkipilalle. Joo, nehän on tämmöset saranat, ne vikisee kuin hiiri. Mutta tämmöset jutskat. Tosiaankin tää oli niin tämmösillä pallokantasilla, kupukantasilla ruuveilla. Näitä nyt ei jäänyt ehjäksi. Ehkä nämä 2, 3. Nää nyt piti uusata sitten vastaavilla puutteilla. Katsotaan nyt miten nämä saadaan. Saadaanko nämä näillä nyt? Ja olisiko tässä parempi vähän isompi prikka olla tuossa, kun tää on kuitenkin tää alkuperäinen niin aika paljon isompi tuossa, että mitenköhän lie. Eihän tämä tämmönenkään. Ei. Tästään tommosilla se ja sillä siisti. Ei tätä nyt ruveta. Tuo on ihan hyvä. Jaha, tää piti olla nyt vasen eli kuskin puoli. Joo, näitäkään ei passaa nyt tiukalle vielä vedellä ennen kuin tää on tuossa paikallaan ja kaikki mutterit ja systeemit on tuossa kiinni, niin sitten vasta ruveta kiristelemään näitä. Nyt tää on varmaan aikamoinen sovittelu ennen kuin nämä on paikallaan. Tää luukkuhan nimittäin oli aika rotussa ja vinksallaan. Tää oli aika lailla niin joka suuntaan mutkalla. Ja sittenhän tätä vielä on hitsattu aika lailla joka kohdasta. Niin sen tietää miten tämmöiselle käy. Ei hyvin. Se on siellä. Nyt tässä kyllä täytyy olla sitten ankaran varovainen, että ei kolohi tätä maalipintaa. Laitetaanpas tuommoiset aluslevyt sinne. Vähän luistaa tuo pultti tuossa, ne ei tuota maalia reviä sitten auki. No kyllä siinä vaan maalia oli tuossa kierteessä, niin se ei lähde vetämään. Saa siihen vähän ottaa se siihen sitten. Nyt jos suunnilleen katsoo tuolta nuo entisen pultin paikat, niin se voisi sattua aika hyvin. Näpsäättäis niihin. Katsotaan miten käy. Tuota vähän sen. Se ainakin näkyy jäljet, että ne olisi nuussa ollut. Noin.
Pitäisköhän vaan kokeilla. Mitenkä se ottaa? Ei oo todellista. Sehän on niinku melkein kerralla siinä. Oho. Oho. Jaha. Tuosta vähän ylös tuota puolta. Tämä olisi oikein hienosti tämä. Täältä pitäisi saada vähän ylös tätä. Mitenkäs tää nyt muuten on? Hetkoneen. Näpäs tuo vielä tuon ylöspäin, elikkä tossa se tulee ulospäin. Ei oikein oo säätöjä tässä toiseen suuntaan. Pistetäänpäs tätä nyt kiinni. Mitä se sitten sanoo? Luut rutissa, onko vääntää? Joo, tässä se näkee, että tää on vähän... Elikkä tätä nyt vähän otetaan ulospäin. Löysätäänpäs vähän se. Kylläpäs varovasti siitä. Joo. Joo, väännelläpä se nyt siihen kiinni. Minä tätä nyt vähän nostelin ja vääntelin ja ei sitä oikein säätövaroja ei oikein oo, niin en mä tätä sen paremmin saa nyt. Tätä veitään nyt tähän. Katsotaan vähän käytön jälkeen sitten vielä, kun vähän aikaa tätä eestää se rumpulailee tässä, niin mitenkä se siitä muotoutuu sitten. Sehän voi ruveta, että se asettuu. Mä tosiaan kokeilin löysäillä näitä ja aukkoja vaikka mitä tein, mutta ei se sitä ei saa sääettyä. Mä tuonne väliin en saa työnnettyä mitään simmilevyjäkään, kun tää on niin pieni rako tässä. Ja kun täältä ei päästä mistään käsiksi tänne, niin mä en oikein saanut mitään tuonne simmilevyä. Että olisin voinut vähän nostaa siitä. Mutta mennään nyt tällä systeemillä. Ei kai tässä. Ja itse asiassa tää on ihan... Tää on varmaan parempi mitä se oli. Tämän näköinenhän se nyt on tää peräpää. Joo.